No siinähän se vitun mekaanikko on saatana taas ollut. Mä olen Makke, mä oon vittu. Hui saatana! Mikä vittu radio vaiva? Lopeta nyt perkele! Kiitos. Joo, onneksi mä oon niin vittu hyvä ratissani. Ei perkele, tuot sä spudia. Vittu, mä käyn hakee. Oi mitä vittua! Mitä saatanaa! Mitä vittu? Maira! Tappaa jengiä täällä vai hää? Mitä on? Koetat sä tappaa täällä jengiä? Eh? Tää helvettiä sit et poikittaa keskellä moottoritietä. Mulla vissiin meni ohjaustehari paskaks tää jotain. Toi yksi jäpä korjas mun auto kun mä olin tossa töissä ja meni moottorin rikki ja nyt sitten se, no lainausmerkein, korjas mun auton, niin kävi vähän huonosti, näköjään. Ja en minä tiedä, siis vittu, se vaan lähti. Se vaan lähti. Onneksi oli vyötkii saatana. Ai joo, jumalauta. Se olisi ollut karua katteltava. Meinais tätä... No on. Onneksi autolle ei käynyt pahasti, mä oon vahvistanut sen niin hyvin. Joo, no onneksi joo. Itellä on vitukan väliä, kun se on firman auto, niin se on mulle ihan paskahaile. Mut joo, hyvä, no, ettei niin. Sulle käynyt hassummin. Oot sä ittehän ok? Kyllä tässä ihan vähän heitti pääs, mutta kyllä se meni ohi äkkiä. Joo, siis jumalauta. Juu, tapahtui aika nopeasti tota, että... Sitten tuli ihan puskista, mä vaan katsoin mitä helvettiä tuo pakettiauto tosta tekee. Juu, siis todellakin itellä ihan sama niinku, että ajelin vaan se kaikessa rauhassa ja radio soi täysillä ja vittu yhtäkkiä sitä auto... Se vaan läks. Ja hyvin tässä näkyy nämä jarrutusviivakki. Auto lentänyt hyvän matkan tuolta. Oh. Ihan miten sattuu, ei helvetti. Vittu mikä hillo. Joo, sori hei hirveesti. Kyllä pitää antaa palautetta pomolle, että heittää noi ruoskat nyt helvetti ja hommas kunnon kiesit. Joo, munkin täytyy lähteä myymään nää mun kalat, mulla on ihan kauhean hätä tässä päällä. Joo, ei mitään, mä jään tähän vielä chillailla vähäks aikaa. Vittu, joo, ota vähän appea, tuli varmaan aika tälliin. Tuli aika tälliin jo, mutta onneksi ei käynyt sen pahemmin. Jep. Ei mitään, nähdään. Kiitos ja anteeks. Oi perkele. Vittu luojan kiitos, mä oon hyvä valehtele. Makke. Kiperiäkin tilanteiden selättäjä. Hoidan. Oho! Se oli pöliisitilanne. Onneksi ne ei asunut kohdalla. Olipas työpäivä. Kyllä työpäivään mahtui. Yksi kuollonuhri todennäköisesti. Pari kolaria. Hetkonen, tästä jo. Äkkikoira! Se oli muunakin vielä, lol. Ai että, kohta työpaikan pihassa. Ja kissa. Aika nopeesti Adidas tulee kasaan. Levikset tulee ja levikset repee. Haluutsä olla mun bebe? Ai että. Minulla on maksimimäärä räätäliä. Voi vittu, pääsen suoraan lähtemään kauppaan. Olisiko sitä pitää loppupäivän vapaata? Anteeksi, mä pääsen varmaan tästä ja. Sori. Uusi auto ja heti tuli kattoon skraidu. Sori. Oh shit. Kylläpäs tällä menolla täytyy saada paljon rahoja. Jee. Voin ostaa vaikka herska. Täällähän on ihmisiä oikein jonoksi asti. Voi vittu, rahani meni, eiku vaatteeni menivät. Milloin sulle palkka maksetaan? Hui vittu! Hui hittomaan säikään, moro poliisi! Morjo!
Hyvin vittu mä säikähdin. Voisin kyllä mennä käymään parturista. Tukkani alkaa rehottaa niin perkeleesti. Ohi perkele saatana. Sori pomo. No, nyt ollaan oikealla kulmilla. Okei. Ei perkki. Toivottavasti en jää tänne kiinni ihan samoissa kuin ton auton nyysi. Ui vittu kun on hieno auto. Oh yeah. This feels nice, yes! Moro! Moro! Mitä jätkä? Ei tässä mitään, tuli vähän hengaileen tässä. Mitäs toiset? Mitäs te? Tulti vähän hengaile kanssa. Ai te kanssa, vai vittu kylillä kyllä. Mitä tykkätte jätkä leopardikauluksesta? Se on niin hot, että... Niinku vetää sanomattomaksi. Se on ihan vittu kuuma. Vois siis niinku... Vois melkein sanoa, että mä oon rakastunut. Tekeekö sun mieli hakkaa kyttiä? Ei just nyt tällä hetkellä. Tai en kuin ainakaan tarvetta. Joo, miksi nyt näin? Niin mä tiiän läpällä. No, mitäs se edes auttaa? Ei vai mitään. Ei muuta kuin me hakee myllyä, jos siltä tuntuu. Mä lähden nyt crossikaupoille. Mene nyt. Nähärää. No niin, vittu ihme hessuja täälläkin saatana liikkuu. Mitä vittua? Epinen hyvin on mennyt. Oh, yeah. Pakko kun sanoa, että ihan vitun paska meno. Olis tullut körssikin ihan persen reijänä. Täällä on poliisiautoja. Nyt vaan kiinnostais tietää, että mikä vitun takia. Täällä on levitaatiokissa ja nukkukissa. Kiidi, kiidi, kiidi. No mitä vittua? Juoskaa kissat. Mä en kuulua, että tällä kylillä olisi jengi, mutta paskan vitut täällä taas ketään. Katokki, jos ajat saatana ylittää. Moppa poika! Määrä! Brym brym! Moro äijät! Äijä veti lipat! Oi oi oi! Joo, vedätte sitten viivoja täällä. Puhutaanko mennä nopeuskisoista vai crackista? Ui saakeli. Jääpäijät puten alle. Ai jaa, se olikin vielä pöliisi. Hei poliisit, hei nää mopojätkät riahuu täällä. Ok. Tuutko kyytiin? Mulla on oma Maija tossa. No vittu tunne. No okei! Okay. Ei täälläkään helppoa. Oi jumalauta. No mikä sulle tuli? Voitko hyvin? Näet näköjään. Vähän jalakoihin sattuu.
Kyllä varmaan sen jälkeen, kun poliisi on sun ylittää. Kannattais varmaan asiasta ilmoittaa jollekulle, että jääpäs poliisiauton alle. Joo, minä just soitin tonne hätäkeskukseen, että otin vähän osuma. Joo, kannattaa erityisesti mainita, että se oli nimenomaan poliisi, joka ajoi sun ylittää. Ai oli vai? Oli. Ai joo, no en kyllä yhtään saanut kattoa. No mä näin, mä sentään näin. Ei muuta kuin aina palautetta vaan virkavallalla, että kiva kun ajatte ylitte. Näet sä kyllä suojatien puolella ollut, mutta any case. Joo. Niinhän tulee pampulanssi. Joo. Ei vittu. Sammuta se paskas saatana! Ei jumalauta. Joo, joo. Ei vittu. Päivä. Joo, kukas täällä oli autosta sanoo sun? Minä. Sinä? Mitä sä oot hyppinyt tässä autotielle? Ei kun mie ylitin tuota tietä, niin kuulemma poliisi ajoi minulle. Se oli vielä poliisi, joka ajoi ylittä. Vain niin. No, oli sit jostain kuolleesta kulmasta jossu eteen todennäköisesti. Suoraan tie ylittä. Meitsi näki. Käveli hänen takanaan. No on tossa on, että se on vaikin polvassa, mikä ihan niin rahoma. Joo. Laitetaan nytten kuntoon. Snitch, matke. No. Kiitoksia. Olepas hyvä. Kiitti tohtori, nähdään. Joo, ei mitään, ei mitään. Työtä tässä vaan tehdään. No niin, ei mitään, alkaa ihmisiksi. Ei, tässä on tuntu värinen auto. No, onks nilkka vielä paskana vai mitä? Häh? Kyllä se päälee, mutta... Ei vitty. Antoiks mitään mopilaattia, messiin tai puranaa tai mitään höppötavaraa? Ei. Kyllä tää tästä helpottaa. Okei. Okay. No perkeä, kun sä oot pistänyt... Päivä! Jos ois pistänyt sulla jotain... Hyvää päivättä. Moira, moira. Eikö komme kiesi helvetti? On kyllä, mutta parkkeerattu vähän väärään paikkaan. No mihinkäs tämmösen möhkälle mahuttasit sinä? No vittu, mihin tässä muualla kuin tähän kadulle saatana? Meikäs tää oo kadunvarsi? Ei tähän keskelle jalkakäytävää tarvitse. No laitetaan tää poikitta, niin ei se sitten vie kenenkään tilaa. Se on niinku, silleen niinku liikenteen mukaisesti parkkeerattu. Sekö se on se? Pistä tuohon kadun varten. No minkä takia niin sulla saa tää olla tässä? Hälytysajone. No mutta mitenkä se peru... Mitenkä hälytysajoneuvo on se tärkeämpi, että se saa olla keskellä jalkakäytävää, mutta muut autot ei. Mihin perustuu? Kyllähän nyt keskelle toria saa vollisi auton viedä. Ai parkki! Minä ymmärrän, jos sillä käykin tahtomassa siellä kettä vähensä. Parkittamaan minun tietääkseni tässä on ihan se enempää jää. Että mitenkä jos molemmat ajetaan tuonne tieposkeen? Totta kai. Saan virkavallan edustajana jäädä parkittamaan keskelle toria. No ei, tai huomio se, että jos mä valvon tässä yleistä järjestystä. Miten sitä yleistä järjestystä? Tää on ihan höpöä homma, että... Tää on niinku vittu... Joku saatana pitäis olla oikeusvaltio ja sitten täällä niinku saapi... Kun tommonen saatanan patke tuossa lantialla, niin sä oot tehdä niinku mitä haluu. Eihän tämä näin mene. Mitä sä nyt täriset siinä? Luulis sun tietävä sulla ajokorttikin, saatana. Vittu, on mulla saatana ajokortti. En vittu kytät saa. Jos tuo ei saa tossa, niin miksi tää saa? Käy vähän niinku järkeä. No, eihän saatana käy millään tavalla järkeä. Mutta se ihan on se lakimies, niin eiköhän sinun pitäisi tietää. No kyllä, minä tiedän siltikin, minä kyseenalaistikin, että mikä laki näin sanoo, että minun auto ei saa tossa, mutta tämä auto saa. Onko sä vittu polttanut kräkkiä, kun sä vaikutat silti? Ei, mä pilin vein joskus aikaisemmin, mutta en vein kräkkiä. No sekin vie. Tee siinä mitään. Ei. En mä siis millään pahalla, mutta mä ajattelin, kun sulla on kuitenkin autokortti, niin... Siis oletin, että luulis, että tietäisit, mikä on homman nimi. No, selitipä sinä sitten mulle, että minkä takia tämä auto saa olla tässä jalankäytävällä, se on OK parkkeerilta, mutta minun auto ei. Mikä laki? No, koska sä annat virka-ajoneuvo, that's why. No, millä tavalla virka-ajoneuvon parkkeeriminen tähän pysyvästi on sen parempi kuin tuo? Ne pitää varmaan ratsia. No, jos... En tiedä, ootko sä uusi kaupungissa tai jotain, mutta tää ei niinku... Aika usein ne tuntuu ratsaavan tässä, kun...
päivästä toiseen aina joku auto tässä. No kyllähän ainahan täällä tapahtuukin. Sen takia nää ratsaakin, että täällähän perkeleesti jonne ja jengiä elää täällä ilman korttia ja kaikkea ja välitellään No päin. Täällä on jumalautu musta Maria! No pitää vittua! Korvetta oppijalle! No minä vittu! Opa, hei! Mä lähden mennä! Riita poikki ja kyrpä väliin, minä nyt pientä auton. Miks toi limusiina on parkkeerattu tää? No sitä me kiitos, sä mietittää. Muhuta, minä oon viemässä jo, neuvoteltiin jo tos. Vittu hyvää ei. Voi vittu. Vitun dille saatana. Just sä. Aina toi parkkeeraa toho. Joo. Vittu, ei helvetti. Kauhea työmaa selittää, että minkä takia virka-ajoneuvo saa olla tässä, mutta ei kenenkään omistusauto. Ja se kysyy toi joka kerta. Joo. Aina se on aina välillä jotenkin poikittain tässä ja kaikkialla. Sitten on aina kysellä, että miksi. Kyllä jopa tarpeeksi sakkoa, niin kyllä miehenä tietävänsi. Jep, no ei niin. Kauallakin miehenä, jos tuollainen homma jatkuu. Siellä se hessu nyt on, tuo penkillä. Kohta se tulee tän näänkyttäjältä. Noniin. No mitäs virkamalta muuta? No päivettä tuo sisään. Onko kelepaako se auto nyt tuolla? Kelpaa, jos se ei oo punaisen viivan päällä. Vai saat voi, miten se nuoriso tekee? Ei helvetti. Ei vittu. Ottakaa nyt seulat tolta jätkältä, se on ihan vitun kräkeissä. En mä kräkkiä, vaan sen myönnä, että nuorempana on pilveä polttanut testannut nuoruudessa. Seulat on puhtaatkin ne nykyään. Ihan työn puolesta joutuu pitämään. Muuten ei kyllä ois. Ettei vaan aika ja päivämäärä mennä sekaisin. Mä veikkaan kanssa, puhutaan nyt kyllä hänen eilisestä. Jaa. No, mitäs virkavalta? Moire. Ei tässä mitään. Täällä tulee näitä välillä sellaisia tyyppejä, jotka niinku... On jotenkin ihme tyyppejä, kun puhuu kuolleissaan tuolla, mä en tiedä. Jumalaut! Laitetaanhan tosta! Laitetaanhan tästä, kun... Mulla on omatekoinen sätkä. Oi helvetti, että on hyvä! Joo. Jumala, nyt on kyllä pappa niin sekaisin. Joo, ei vittu, mä lähden vittu. Joo, moro. Joo, selvinpäin tässä ei tässä. Ei vitun pedofiili. Mikä vitun pedofiili? Mitä vittua tää selittää? Ei vitun pedofiili. Ei vittu. Oho! No niin. Olipas ovi huonosti kiinni. Mä haluun vähän budia. I want to be Buffalo Soldier. Stolen from the Africa. Da-da-da-da-da-da. Mä olen kohta perillä. Ui vittu vittu! Huhhuh. No kun nilkka on poikki, niin ei oikein tunne tuota kaasua. Saanko täältä hassutuskukkaa? Mene ineen. Mennään sinne töihin. Olisiko kellään myydä mulle säätöö? Siistii makka. Oh shit, pitää pit... Ei jumalauta, voi... Ai perkele, johan oli mäiskä. Ai saatana. Ai vittu. Voi vitun persereijät. Onks kaikki kunnossa? Tolppa on vetänyt. Juu, tossa yks äijä tossa vastaan tulevia kaistalla vetä suoraan ja hätäratkaisu oli sitä suoraan itse tolppaapa. Ei tässä nyt hirveen hyvä fiilis oo, että tässä varmaan lanssi tilata tai jotain, mutta nyt on pakko kyllä pistää körseksi. Oi. Kunhan henki pihisi ja kaattelin vaan, että sä oot itse soitettua lanssi kuitenkin. Joo. Joo, saa, ei tässä mitään. Joo. Mä
rauhoitu tässä ja vedetä körssiin ja mä tilailen lanssia sitten. Okei. Me jatketaan sitten. Joo, ei mitään. Kiva kun pysähdytte. Nähdään. Ii perkele. Oh, that's the stuff. Auto vähän huonosti seessä, mutta no. Sorry. Mitäs tää körssi vittuu ja... Tilataas tota ensihoitoa. No vittu tööt sullekin, saatana. Pakko ajattaa paskasivu. Olen vähän kylmä. Oletteko te tohtori? Mihin sä nyt meet, saatan? Noniin. Totasi kukaan ei puhalluta. En mä oon kyllä vetänyt mitään mielestäni. Kai. Eli siellä leivän välissä ollut herskaa. Moiro! Mä en jo katso, että se on ollut lanssi. Tää paskaa vitu. Nyt sitten. Vittu, mä hyppään auton alle, jos sitä saatanan lanssia rupeen näkyy. Ja taas! Mitä helvettiä? Kato, tässä sun vakioasiakas. Moro. Ei perhana, kolmas kerta tänään. No todellakin. No, mitäs nyt tapahtui? Väistin autoa ja tuli semmonen hätäratkaisu ja siinä on tolppa, mihin täräytin. No niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. Niin kuin sä silloin aikaisemmin tuo mun duunipaikalla sanoit, että eihän nää törpöt osaat ajella. Sepä se. Hyppääpä kyyti, lähdetään kuvauttaa se jalka. Meinaa, et niinku... Okei. Tehdään tällään. Tehdään tällä. Tehdään näin. Oh, ihanaa. Joo, turvavyö on kiinni. I'm ready. Ekaa kertaa pääsin... Voi suoma. Se on tää aina. Kaikki sanoo, että mä vähän törttöilen. No, joskus käy niin. Se on tämmönen niinku surkeiden sattumusten sarja. Aina joutuu hölmöilytilanteisiin. Saakeli, mä ajan ohi. No onneksi sulla on tämmönen superauto, niin ei paljon soratietä mäet haittaa. Joo, ei todellakaan. Matka jatkuu vaan. Todellakin. Joo, tämmöstä tää on. Tällaista tää on. Aina tulee hölmöiltyä ja törittöiltyä. No, onneksi on ensihoito paikalla. Onneksi. Mut fakta on se, että ilman mun kaltaisia idiotteja, niin teillä ei olisi töitäkään. Se on kyllä totta. Perkele. Nimenomaan. Tuo on mun ensimmäinen reaktio, koska kun ite ailee täällä, että perkele. Teillähän on turpot ja kaikki näissä autossa. Kuin siisti. Tää on ihan viimeisen päälle viritetty tää auto. No kyllä kuulee, kun sihahtelee niin hienosti. No. Oi voi. No, onko sulla kiireinen päivä tänään? Ihan mielettömän kiireistä. Siis ei oo pitkää aikaa. Mäkin ollut tässä pari päivää saikulla. Niin tota... Siis ihan mieletön kiire. Koko ajan saa painaa menee. Joo, hyvä, että tehtiin niinku pitääks tupakilla käy. Joo, voin kuvitella jo. Ei kerkeä röykiä vetää kun lälläri soi, että nyt täytyy taas jo mennä. Nimenomaan. Tulee Volvo vielä. Et kun nää kansalaiset on majautunut niinku takaisin tänne näiden autojensa kanssa, niin siis auto-onnettomuudet on niinku lisääntynyt aivan mielettömiä määriä. Joo, on varmaan jo. Pysyneet siellä perkeleen Siperiassa. Tai missä ikinä nyt sit olivatkaan. Pääsitkö nää osa väistää hälytysajoneuvoa? Juu, sekin vielä. Liikkuisivat edes julkisilla sitten. No niinpä. Ja sit ne ajaa ilmapaloja ja hyvä, että ne voi perkeleet. Ja sitten jotkut ajaa vielä ilman korttia ja kaikkea, ne voi morjees. No nimenomaan. No, on semmoista. Jep.
Mikä taas ilmapalloja voi perkele. Koittakaa päättää mihin ne haluutte. Uskomatonta. On näköllä ihan pimeätä sakki. Oh. Täytyyks mun nyt tehdä jotain, kun mä menen tonne sairaalaan? Tarviks mun niinku, tiedätsä? Voi käveleks mä vaan sen perästä? Oi voi, minun sattun. Joo. Paikko sanoa, että olo kun onkin madalla. Oli kyllä semmonen... Joutuis tää kolarista vai lensiks toi auto? En mä tii. Ja näin. Noni, lähetään vaan tänne päin, niin kuvatetaan se polvi. Tehdään näin. Huhhuh. Tuntuu siltä, että askeleet on varastettu irlantilaiselta kyläjuopolta. Mitä mä pääsen tonne? Ah, noin. Noni, kuvaa tänne päin. Jees, meitsit vai? Ai perkele. Oi. Tänne päin vaan. Joo. En oo ennen asioinut täällä sairaalassa, niin olo on taas kuin turistilla. Itelläkin aina joka helvetin kerta. Siitä on sitten vaan kuulet pitkälleen sinne pöydälle. Siirretään tästä tää kärrä. Siis mihin pöydällä mun pitää? Päästä kun loikkaa, niin sinne pääsee. Mä voin vähän tuupata tuolta peffasta. Noi! Siihen sitten pötkölleen. Kuinka? Otetaan kuvat. Oh. Tuolta toi röntgenlaite. Oh, tarkkuri. Mä käyn nappaan noi kuvat tuolta. Oh. Mä käyn vielä vilaseen ne tosta, miltä ne näyttää. All right. Zoomaile röntgenkuvi. No, sanon nyt vielä, että on polvi kuudesta kohtaa murtunut ja poikki ja avomurtumaa ja mitä kaikkea kivaa. Se polvi näyttäisi olevan silleen niinku tiiäks ehjä. Joo. Mutta mä nyt plästin tohon asfalttiin hottomaan vähän pepanteenia, niin no niin. Eiköhän se sillä sitten. Pepanteeni lähtee vittu. Noi! Miltäs polvi tuntuu? Ikinä en ole voinut näin hyvin. Loistavaa. Vittu toi pepanteen. Siis taikapuhallu se pepanteen. Toimii aina. Ihan mihin vaan. Kaikkeen joka vaivaan. Ihan kaikkeen. Kyllä, kiitoksia. No niin, olkaa hyvä. Eksytkö matkalla vai löydätkö pois? Mä pidän pienen ruokatauon. Enkä mä pois löydä. Hei, kiitos. No niin, mahtavaa. Nähdään toivottavasti taas... ei näissä merkeissä tavata uudestaan. Niin, katsotaan, että nähdäänkö taas 2 tunnin päästä uudestaan. Niin, se voi olla ihan hyvin mahdollista, mutta mä pidän peukku, että sä et kolaroi. All right. No niin, heippa. Heippa dei. Mä olen kuasissa, joten imekä... Ui, saatana! Elämä kallemällä! Vittu sun autostas. I'll get you there fast, buddy. Kiitos. Joo, mä otan turvamään päälle. Mä kävelen, kiitti vaan. Mä mitään vittua! On nää mun työpäivät kyllä ollut aikamoisia niinku. Aikamoisia sekoiluja. Ja navigaattori päälle ja sit taas takaisin töihin. Onks mä 3 kertaa yrittänyt mennä töihin niinku tässä firmassa ja kerran on päässyt perille asti. Ole hiljaa. Tänä on persereikä. Idiootit! Oh shit! Taas tää sama kaksikko. No niin. Ui vittu saatan, tässä kattoo tielle välillä. Oh, onneks on näitä firmaan autoja. Anteeks. Omas. Ei vittu! Ui saatan. Se on kohtalokasta ottaa puhelin käteen. Ei perkele.
boy B. Ufa, you motherfucker. Come on. That's crazy. Oh, wowee. Kevin. Pitun persereikä. Huhu, mitä vittua kävi? Jarru päällä, tilanne ohi. Vittu, olisiko saatana pedofiili rupes potkimaan, saat... Oh, no hyvä, että potkin niin heräsin, saat... Ai vittu, ja taas kun mun pitäis mennä lääkäri. Niin on vitu pakettiautosta. Oo, on tää kyllä että vitun paskaa taas, saatana. Lentokone! Lentokone! Toinen lentokone! Ei vittu tulis jo. Joo, mutta ei vittu, mä en vielä maksaa tossa saatana auton korjaamista. No mikä se auto toi nyt tossa? No, eipä tästä vitti lähtee mihinkään, ettei tota... Taju lähde ja sit joutuu vielä saatana auton alle, niin terve. Varo vaan sullekin, saatana. Oli siinäkin yks teidän ritari perkele. No niin! Ja alkaa tapahtua. Oho, missä vittuu se nyt meni? Terppa! Hää saatana auton alle. Mä varaa. Vahda taas. Vähän tässä firman autolla hän ruisailun, niin. No näköjään. Avaatko ton oven tosta? Joo. Se on lukos. Heitetään pois tosta motaarilta ekaan. Joo, nyt on auki. Aa, kiva kun pääsit näinkin nopeasti. Pistetään peli kondikseen, niin pääset jatkaa hommia. Juu, oli tässä just kotion lähössä, niin tota... Kävi tollaan vähän hassusti. Joo. Tuliko joku kylkeen vai lähtikö vaan lapasesta? Lähti niin sanotusti lapasesta. Perkele. Noin, se ois nipussa. Noni. Oot sä kunnossa? Mä oon ihan ok, joo, mä käyn... Viimeistelen työpäivää ja sitten menen käymään lääkärissä jälkeen katsoa, mikä meininki. Joo, kannattaa käydä. Jes, siinä. Hyvät päivät. Jes, kiitti. Nähdään. Mahdollisesti. Mahdollisesti, aivan varovasti. Kato kuka puhuu, että aivan varovasti. Jaha, mennäs lääkäriin. Mä en enää sen lääkärinaiselle soita. Vittu, mä en sille kehtaa enää soitella. Tuleeko sieltä ketä? Mä ei sieltä kukaan. No tolla nyt ei oo kyllä kaikki hyvin. Tai sit mä vaan flippaan ihan vitusti. Aina! No nuku sä vaan. Oo, terve. Turpa kiinni. Se on makke ratin takana, ei mitään hätää. Kertaakaan en oo kolaroinut tällä satanan vehkeellä. Sori! Sä olit itse. Jaa, mulla on vihreet. Mitäs täällä tapahtuu?
Choppe yli. Ei vittu ne! Oliks se poliisi? Ei jaksa. Se oli poli. Hyi vittu, hui saatana. Vittu se ois... Vittu se ois pysäyttänyt, mutta hän on satana korttiaka. Huhhuh. Täytyy heittää ukemit tossa sen nurkan takana. Joo, täytyy heittää ympäri tossa kohta. Hyi vittu mä säikään. Hyvä, että ne tullut pysäyttää. Voitteko vaihtua ne valot, saatana? Ai ai, no niin. Ai perrana. Ei kun pekaa. Voi helvet. Ihmisoikeuksien riistämistä tuommoinen, kun kaveri otetaan vasten tahtoa. No sit mä... se tollaselta apua? Sitä mäkin haluaisin. Minä laitan tuota poliisia. No, se tipahtaa, ei se tipu. Mä otan siumalaksi kuunnattu saatanan paskan lotkotusta. Vittu mitä paskaa! Oi. Ei voi kidnappata. Ei me kidnappa, kun me emme pitää apua, kun siellä... Ihmisoikeuksien riistämistä tuommoinen. Olkapäälle. Irti! En suostu tämmöseen. Ei vittu mitään väkeä. Joka en mä vittu muista. En mä näe, kun se on tuolla vitun autossa. Täällä on pippeli maassa. Mitä sä lähet? Siin puhelin jäi tuohon itse. Ympyrää kun mitäänkin saatana api. Täällä on joku meisseli maassa. Anteeks. Entä parannet töissä vettä, kun pitää ajella kumminkin ympyrää tuolla pakolla. Mä keskeytin sun työntöä. Ei se vettä. Täällä on... on Rokelilla joku sivubisnes nykyisin. Se on ollut sinua pidemmän aikaa. Se on, siellä on pippeli. Kenenköhän se on? Se tarttuu muuten. Tässä oli semmosia tummentia kavereita, missä ne ootte, ne tippu poliisiauto. Sillä oli äsken kädet puskassa. En sit tiedä. Niinpä, se tarttuu. Okei. Okay. Se tarttuu. Tarttuva sairaus. Ei, se menee ihan varmasti nuukkimaan sitä. Vakava semmonen. Eikö mun kyllä pitää käsiä tolleen? Jos me ei mennä... Eikö mä pikas tänne? Niin. No, jos me ei pidetä tälleen, vaan laitetaan kaikki tuohon niinku... Joo. Ei minä tiedä, se jäi joltaan siihen. Jäi joltaan. Se on ihan varmaan teikäläisen. Oho, sori. No onneksi täällä ei ole pöliisi paikalla. Mistähän mä pääsin tankkaamaan tää mun menomopedi? Ei vittu, tää makaa joku jäbä. Hello. Minä tässä mietin, että kirjoitanko mä sulle sakkoa vai en. No, ihan mitä sä meinaa. Mä voin tehdä sillä tavalla, että tuota, annapa sun ajokorttia mulle. Mitäs sä sillä teet? Tarkista vaan tietoja. Kyllä. Tuu rauhalla. Ei sulla no. Oo ees moottoripyöräkorttia. Ei semmoista oo autokoulussa. On. Eihän oo. On. No ei oo ainakaan silloin ollut, kun mä oon kortin ajanut. Siellä oli rekkakortti ja tuo B-kortti. Kyllä siellä tuota on moottoripyöräkortti siellä. No mä voin mennä suoraan vaikka ajaan semmosen, ei oo mikään ongelma. Siis en oo... Moira! Morjens. Tota... Yks kyssäri, onks paha paikka? Ei oo. Toinen kyssäri. Ei haittaa. Oot se kyttä? Ei se ois mulle myydä mitään kivaa hömpötysjuttua. Niinku vesipistelijä tai jotain tällaista. Ja mitä? Niin, että vesipistelijä. Puhutaan nyt ihan oikeista aseista. Niinku. Ei siis tarkoita vähän niinku sellaista hassutusheinää. Niin, ei joo. Ei perse. Ei ku tarkoita, kyllä mulla tässä jotain mömmöä on. No jos jotain sellaista, niin tota... No hyppää kyytiin, niin mä käyn myymässä. Okay. Mä myyn muutaman kappale tästä. Hassutusheinä. Eikö niin, Luka, oleta Lukas pikkut. No niin, nyt mä oon. Okei, let's go. Pääsee Jyrkin nyt tuolta vankilasta. Joo, nyt on turha hyväkin.
Niin miten kun kulkee, auto kulkee 300, että sä ottanut vähänkään tappivirit. Joo, all right, ei siinä. Maksut. En mä tiedä, onko tää mitään hömpytyshommaa, mutta saattaa olla jotain. En oo ite vielä testannut. Paljon nää halus? Riippuu siitä, mitä maksaa. No, mä en tiedä yhtään näitä hintaa, mutta tää on myyty yhtään vaikka 2 000 sadalla kappaleella. No, mä voin ostaa mitähän mä voisin ostaa? Pistä 500 joku läjä, joku nippu. Joo, mä palautan tosta. Oliks se näin, näillä puheilla? Menikö? Ei tullut kyllä kätteisen. Eikö nyt ne tuli? No niin, hyvä. Saanko mä kyydin vielä takaisin? Jaa, saat tietenkin. Yes, thanks. No niin, kiitoksia. Alkaapa hyvä. Vähän menne myöjä. Ai niin, tässä on sitä vitu bensiskin. Vitusti mömmöä ja mitä helvettiä. Aina siinä. Jees, thanks. Katsotaan. Morjes. Yeah, more. Mitä se sulle myy? En mä tiedä. No vittu mömmöjä. Ei siinä muuta lukenut. Mömmöjä. Tai mömmöä. What? Moro. Moro. No vitustako minä tiedän? En oo kuullut mitään. Vittu on kuolla hauska. Mikä kysyy radiossa, niin sitten. Vittu on kyllä hauskaa, jumalauta. No niin, täytyy mennä piiloon maistan mömmöjä. Poista. Mitä? Eiks mä voi vetää sitä? Okei. Okay. Voi vittu. No otan tähän perseestä, että sitä ei niinku voi myydä, koska mömmöä, well you know. Mut mähän voin kusettaa jotain tyyppiä samalla lailla. Voi perkele! No mitä vittua siellä kävi? Mistä niitä saa? Onks poliisilla kaikki ok? Ai saatana! Ai helvetti, kun tuli suoraan kylkeen, kun mulla oli hälytysajo. Oi. Joo, mä huomaan. Mulla on auto vähän joikkelissa. Vähän. Ai. Mun tää mennä kyllä. Oi. Tota ei kyllä saa nää nippu sitellä kasaan. Oo. Jumalauta, kun nää autot vittu vähän ajelee saatana päälle, jumalauta. Noni. Ajatko tästä matkaa? Juu, morjes. Ja vitu järjellä toi auto edes liikkuu enää. Moire. Mor. Mitä hukkaa? Ei tässä mitään. Aattelin kanssa itekin tässä pistää röökiksi. Vähän tylsää, ei oo tekemistä. Mikähän täällä on happeningin? En tiiä, istuin putkassa tossa äsken. Ei jumalauta, onks jätkä törttöily? Niin se menee. Nonni. Se on hauska, kun täällä on varmaan kaikki kylän poliisit tällä hetkellä ihmettelemässä. No onks sulla paha paikka? No asemalle mä oon menossa, pitää pyöräkävaa. Pääsin vaan kyyissä. Luulis joo. En tiedä, kai se on tekemisen puute sitten. Toi hetken. Välillä se toimii noin. Anteeks. No sekin vielä. Uhuh. Kyllä pamahti tää yks pisse. Häivä. Joo, ne on kyllä kovia ne pisset tuolla kaupassa. Joo. Oi joo, siellä jotain heroinia varmaan 8 kiloa seassa. Kielee. Joo, minä purasin kielestä aika iso pala. Kuuntele, mitä nuo tytöt puhuu. Mitä helvettiä, mitä sä oot siinä sitten niinku onnistunut? No kun joku kolahti, joku saatana, joku kolautti minua leukaa vahingossa, niin purasin kieleen. Ja mitä, että? Pureskele tosta, kato vähän jääpalaa. No kiitos. Anni. Mimmi puhuu lääkärille, että sitä sattuu kieleen. Mitä hän puhuu?
No en mä tiedä, mä oon 99% kuudella. Se on ollut nälkäiset kielarit. No on perkele. Todellakin. Perusmiehet. Pitäis olla kaupungissa paljon enemmän naisia. Niin pitäis, vähän samaa mieltä. No ymmärrän fine tämmösen määrän kanssa. No joo, totta. Muutenkin akat on raivostuttavia pääsääntöisesti toisille. No se mä oon kyllä huomannut. Me ollaan pari tuota naista, joka ottaa vähän semmoinen. Jesus fuck! No, ei luomauta. Ei tälläkään käynyt mitään, no niin, vitu hyvä. Mä olen hassu makee, joten imekää mun perset. Oho. Pois mun piti nostaa 4 000. No 4500. Nyt oli meinaa niin kova tälle, että mistähän mä ajoin? Olikohan se täältä? Kyllä se on tää musta. Jes, mulla on oma auto, joten imekää mun meiseli. Onks paskassa bensa? Eikä se vittu täyteen tankattu. Moro! No, mikä homma? Ei tässä mitään. Kunhan ihmettelen. Joo. No. Ai siis mä saan tästä kannabiskasviksi siemen. Selvä. Pystytkö mä kuivattaa nyt ton mun pudin siellä? Pudi! Kauhella kiireellä, vittu. I wanna get high! Ei vittu. Jaaha, takaisin kylillä. Lentomobiil, no niin, terve. Nen. Tää käydä vähän leijuun, kato. Mitä helvettiä? No niin, älä itteäsi täällä. Päivä. Ei vittu, tää on toi Jonne. Tulee ulos ajoneuvosta.
ajokortti, kiitos. Kiitoks. Onks toi se sama jäbä? Onks toi se sama jäbä? Ei ajokorttia. Onks toi se sama jäbä? Ei oo ajokorttia ja nopeus oli 85-60. Oliks toi se sama jätkä? Oliks toi se sama jätkä? Kyllähän sä tiedät, että mun pitäis olla sakkoa tästä antaa. Ei oo ajokorttia, ei. Tota, konstaapeli saaks häiritä hetkeä? Ihan pieni. Kyllä. Toi sama jäpä tota veteli moottoripyörällä meikäläisen autoon päin ja otti hatkat ja sitten, mä en tiedä onks se tänään jo auto. Ei ainakaan ollu ilmoitettu varastetuksi, mutta voin minä ajoneuvonkin tarkistaa. Kyllä varmaan kannattaa tsekata joukut, tota, se tosiaan ajoi prätkällä mun autoa perään, otti hatkat, otti auton pihasta ja haihtui. Laihtui nopeasti prätkän tähän autoon ja otti hatkat. Joo, minäpä kiinnostelen täältä meiltä päin. Totta kai mä vasikoin saatan, että persereikä ajoi mua päin. Joo. 899 tiedustelee, saisko tiedot semmosesta rekisterinumerosta, joka on Lauri Kalle Zebra. 903. Kiitos. Kuitti. Oo. Jaa, vai että Jaakko Aaltola. No, oliko oikea auto? Taitaa olla kuule varastettu ajoneuvokin vielä kaupan päällä. Jep, ja äijä ajoi vittu mua perään vielä lähti menee. Tästä tulee paljon sakkoa. Täältä kun aloitetaan, niin ensimmäisenä... Näillä vaan makke. Pieni hetki. Hei, haluatko vähän taimaksi mennä sinä siitä? Joo. En anna sakkoja väärälle kaverille. Okay. Sieltä semmonen nopeusrajoituksen ylittäminen. Semmonen 25 kilometriä tunnissa. Autovarkaus. Liikenneturvallisuuden vaarantaminen. Paikan päältä tilanteesta karkaaminen. Ja ajokortitta ajaaminen. Siinäpä ne sitten pois. Juu. No paskohan toi jätkä mun autonkin saatana. Onko maksamattomia sakkoja muita? Ei ole. Eipä. Kyllä. Tuota, tilannehan on nyt sitten semmonen, että mahdollisimman nopeaa makselet nuo sakot pois viimeistään siinä vaiheessa, kun seuraavan kerran poliisin näe. Joo. Ja lähdepä tästä autokoulun puolelle ajamaan itselle ajokortti ja sen jälkeen pohjoisesta löytyy tuo autokauppa, niin saat oma ajoneuvo, ei tarvi varastetulla kulukin. Joo. Ja ois kiva, jos maksaisit se mun satana kolarinkin. Haluatko sä sun kortin takas? Itse asiassa se voi olla. Siinä on sun Kela-kortti. No. Silviisi. Semmonen homma. No jääpä saatana mälläs mun auto edes. No joo. Joo. Se, eiköhän nuo laskut, mitkä se sai, niin opeta poika. Sen verran monta tuhatta tuli, että... No toivottavasti joo. Saatana oppii paha ole. Mennäänkö sä tuo auton nyt viiä tuosta? Ei sentään. Ei sillä käynyt hyvin mene. No ei mene. Se kävelee puoliksi naamalla ja puoliksi jaloilla. Joo, minun täytyy poistua. Kiitos, että tuota, annoit vinkin tuosta ajoneuvosta. Joo, ei mitään. Kyllä näitä douchebagia tänne mahtuu. Kyllä. Kiitoksia kovasti. Ei mitään, rauhaa ja rakkautta ja nähdään. Joo, hyvää päivän jatkoa. Siitä samaa. Ja sitä samaa sinullekin. Onneksi kukaan ei tarkistaa, että onko minulla ajokorttia tai saatana lupia tehdä mitään ja niin päin pois. Ja musta poliisi, eikä nyt saatana. Mut vähän koi siisti olla tässä poliisi. Pysäytellä kaiken maailman kusipäitä. Onks toisen määrin pistä? No alkaa sekko ikkunan vaikka sitten. Kiitoksia.
Ihan oikeeta saat sakot saatana persereikä. Tuohon kätteen, kiitos. Tai jonkun kelakortin, minkä tahansa. Jup. Ihan oikein sulle saatana, kun kolaroit mua vitun mulkero. Tähän kätteen vaan. Vittu ois pitänyt ajaa ylit. Sinä epäonnistuit kokeessa, voi vittu! Mites veri? No hyvin meni, hyvin meni. Joo. Tätkö kortti? Totta kai. No, kato, voitko näyttää? Miks? Koska mä haluan tietää sun nimeäkin muuten. Et sä haluu tietää mun nimeä? Kyllä haluun. Et haluu. Miks en haluus? Koska mä en halua. No, miks et haluu? Syitä on monia. Okei. Okay. Rikollinen. Rikollinen, jep.